niin, eli nyt olisi hautomakone valmis, eli annoin nimeksi tälle hautomo kolmonen. Eli tämä hautomakonehan on tehty tämmöiseen kylmälaukkuun, mikä maksaa noin 6-8 euroa, riippuu vähän paikasta, mistä ostaa tämän kylmälaukun. Ja tosiaan sitten tähän kylmälaukkuun on tilattu Kiinasta termostaatti, mikä säätää lämpötilaa, ja sitten on tilattu ihan koristeen vuoksi ja suojaa varten tämmöinen kotelo, missä ne säilyy sitten. Sitten on myös tilattu tähän, tarvitaan 12 voltin muuntaja ja 240 volttinen tuo virtajohto. Ja sitten tätä sivusta, niin kuin näette, täältä menee yksi johto, menee tuonne tuulettimelle sisälle, eli mulla on pari tuuletta sisällä. Ja tässä on sitten tämä lampun pohja on tässä. Tämä on muistaakseni ostettu Piltemasta tämä lampun pohja. Ja tosiaan kylmälaukku on tehty tähän päälle, tehty tämmöinen reikä. Ja minkä päälle on sitten laittu pleksi tuohon. Ja tuo pleksi löytyy tuolta autotallista löytyi itseltäni, niin se ei maksanut mitään. Ja sitten kurkataan sisälle. Eli täältä näkyy pari tuuletinta näkyy tässä kummassakin reunassa, mitkä kierrättää ilmaa kierrättää. Ja sitten on tuo 60 wattin hehkulamppu on siellä. Ja täällä näkyy sitten vielä tämä anturi, mikä mittaa lämpötilaa. Ja sinne ajattelin laittaa vielä pohjalle jonkun, ettei vettä mene, niin jonkun sellainen pieni ritelikkö ja tuommoinen. Ja tosiaan, tämä on aivan älyttömän näppärä tämä termostaatti, eli tähän on asettu lämpötilat asettu sillä, että se säätää, eli 37.5-38, niin sillä välillä pysyy lämpötila, pysyy tuolla hautomakoneessa. Eli tämä on tosi näppärä itse tehdä kotona. Ei tarvi paljon tähän tarvikkeita, eli tarvikkeet tuli noin maksaa yhteensä pikkusen alle 30 euroa. Ja tämmöisellä vastaavalla koneella on haudottu tosi paljon tipuja ja viiriäisiä. Ja tässä jos joku ihmettelee vielä, että miksi mulla tässä on katkaisia, nimittäin tämä laatikko oli edellisessä hautomakoneessa, niin siellä oli automaattinen munan kääntäjä oli siellä. Eli tästä kun laittoi näin, niin virta meni munan kääntäjälle ja se käänti sitten automaattisesti käänsi munia siellä. Tässä mallissa tämä on manuaalikäännöllä, niin tässä ei ole ollenkaan laittu mitään sitten tähän. Eli tämä on tosi simppeli ja yksinkertainen tehdä. Ja jos haluaa tehdä helposti hautomakone, niin voin suositella lämpimästi tätä konetta. Tällä onnistuu hommat.